Tervehdys ja terveisiä täältä Urho Kekkosen kansallispuistosta. Viime yönä hyppäsin linja-autoon Jyväskylästä ja suoralla yhdellä vaiholla tulin tuohon Kiilopäälle. Kävin päiväkahvilla siinä ja punnihin rinka. 29 kiloa taisi olla paino. 25 kiloa oli niin kuin lähtiessä, mutta pari litraa vettä ja viime hetken herkkuja on tuolla. Tällä kertaa rinkkana on Perkanssi. Nyt en ottanut uskollista savottaa. Tää on itse asiassa vanhempi vielä kuin se savotta. Semmonen kovan luokan rinkka tämäkin. Katsotaan miten sillä jaksaa kiikuttaa. Joo, keli on kuuma. Ihmisiä on hyvin vähän. En ole vielä. Pari ihmistä tuli vastaan, mutta muuta ei ole näkynyt oikein ketään. 2 viikon ruuat on siinä tosiaan mukana ja sen nyt varmaan aion olla. Kilometrejä voi olla, että ei tule paljon. Pieni varjo on tässä, tai varjo, mutta semmonen rajoittava on tuo polvi edelleenkin niin viime vuodesta. Se ei koskaan palautunut ihan täysin, niin sitä täytyy nyt seurata, ettei käy samaa kuin viime vuonna, että linkuttaa sitten puolet matkasta. Mutta jos oireilee, niin minä lyhennän kilometrejä, mutta ajasta en tingi, että se tutkin sitten lähiseutuja, tuiskukurua ja tuiskutuntureita ja luiralla saunon ja nautiskelen ja semmoista iisimpää menoa. Ei mitään, minä pidän tässä nyt ekan tauon. Kuuma on, niin pitää juua. Soittelen vielä viime hetken puhelut kotiin ja lähden sitten kulkemaan kohti Rautulampea. Katsotaan minkälainen reissu tästä tulee. Noniin, Rautulampi saavutettu. Ei ollut raakaa menoa muuten, mutta kengät vähän kuumottaa tässä kelissä. Ei se mitään. Tässä on toinen tasainen paikka. Niin mä pistän teltan joko tähän tai sitten tuolla alempana on toinen. Jompaa kumpaa. Noniin, teltta on pystyssä. Juomavettä seuraavaksi. Tuosta Rautu. Ojaako se lienee? Käydään kurkkaa tätä Rautulammen päivätupaa. Viime vuonna kun tästä kävelin, niin tää oli rakennusvaiheessa vasta silloin, niin käydään kattoo minkä näköinen siellä. Siellä olikin porukkaa sen verran, että en viittinyt kuvailla, mutta mäpäs kuvailen tästä ulkopuolelta. Siinä on tuo autiotupa. Ja tuolla vieressä on sitten tuo päivätupa vähän matkan päässä. Ja siinä lienee huussi. Keli on kyllä hyvä. Kuuma, mutta miellyttävä. Kävin tuossa jalat äsken huljuttaa tuossa Rautulammessa. Kipuilee tuo jalan tämä holvi. Se on ihme, se ei kävele, se on muutaman päivän nyt ollut. Se ei kävele sastu yhtään, mutta sit kun pysähtyy, niin se on niinku kuuma puukon terää siellä. Mutta katsotaan. Mukavaahan täällä on ollut. Nyt tuli jo porukkaa enemmän tähän. Ihmettelin kun on niin hiljasta. Ilmeisesti oli itse ajoissa vähän. Joo, ei siinä mitään. Tässä nautiskelen auringosta ja kahtelen mitä luonnonelukoita täällä voisi nähdä. Jotain pikkukaloja tossa oli Rautulammessa, kun kävin jalat siinä huljuttamassa. Liekkö sitten raudunpoikasia.
Joo, ei siinä mitään. Tältä illalta varmaan ei sen enempää. Huomenta. Se oli viime yönä hirveä ukkosmyrsky. 4 aikaa heräsin, kun rupesi rytisee oikein kunnolle. Se meni tästä ihan päältä. Se iski monta kertaa ihan 10 metrien päähän. Se oli niinku väläys ja välitön öräys. Mutta ei se mitään. Siinä ootteli. Se 1,5 tuntia suunnilleen kesti. Semmosen pikku aloittelijan mukaan tein, että telta oli jättänyt tuon rinka oli jättänyt tuohon telta eteiseen. Mulla yleensä on tapana, että mä pistän sadesuoja ja laitan sen niin sanotusti selälle. No nyt mä etin sen tohon niin kantopuoli alaspäin ja sitä vettähän tuli niin, että eihän se imeydy tämmössä hiekkamassa. Se vähän kastui. Ei se sisältä on märkä, mutta kanto-osat on. Täytyy sen nyt antaa kuivaille tossa, että eiköhän se pöllyttää enimmät hiekat pois. No ei siinä mitään. Tossa aamupalaa vaatteita vähän kuivailla tai noita kuusseja ne muuten. Sitten vaan kohti Kotaköngästä. Jes. Matkaa on tosiaan lähetty. Oli melkoinen ukkonen. Mä juttelin tuossa muitten, jotka oli ollut yötä Rautulammella. Niin sanoin, että hieno kokemus, mutta ei välttämättä uudestaan halua ihan heti kokea. Joo, tästä nyt lähden kulkemaan tuota Aaslakkapää sivua kohti Kotaköngästä. Vielä on 7 kilsaa matkaa. Ei oo hurjaa. Mutta rauhassa täytyy mennä. Ettei itteensä telo. Jes, matkaan. Tuossa näkee sen, minkä takia kannattaa pitää juomavettä vähän mukana. Tää näkyy kartassa purona. Mut se on kyllä ihan rutikuiva. Semmonen kivinen polku. Tästä kuleen kohti Kotaköngästä. Vähän on ryteikköinen tie, mutta polku on hyvä ja selkeä. On paljon. Keli on kyllä, vaikka ei ole niin hieno kuin eilen, niin on miellyttävämpi kulkea. Ei hikonnu ihan niin pahasti. Noniin, Kotaköngäs on nyt saavutettu. GPS:n mukaan 9 kilometriä sitä luokkaa taisi ollakin. Joo, ei siinä mitään. Nyt olisi reissu ensimmäinen lämmin ateria vuorossa. Mä en ole vielä kertaakaan lämmittänyt mitään. Syönyt vaan ruisleipää ja semmosia kuivamakkaroita. Tässä nyt syön, pistän leirin pystyyn. Tähän Kotakönkälle tuli sitä varten, kun viime vuonna törmäsin siellä Salolammella Heikkiin ja poikansa Tao. Ja on mahdollista, että ne tänään ilmestyy tähän, niin olisi mukava nähdä. En ole tosiaan vuoteen nähnyt. Vasepukin kautta ollaan kyllä yhteyksissä oltu, mutta ei ole naamatusten nähty. Niin jes, minä rupean ruoan laittaa.
Sanotaan, että nälkä on paras mausta ja kyllä se varmaan täytyy totta olla. Ei varmaan kotona maistuisi kovin ihmeelliseltä. Ei mitään, teltta on pystyssä. Kävin pystyttämässä siinä kun ruoka tekeytiin ja se on tässä laavun takana. Vähän matkan päässä. Ei mitään, toinen päivä. Kaikki hyvin. Aurinkokin näköjään pilkistää vähän, se harmaata on. Toivotaan, ettei nyt ainakaan isoja ukkosia tule. Ei siinä, katsotaan illan mittaan. Kotakönkältä. Tässä ollaan Heikki ja Tao tohon ilmestyjiä. Ollaan istuttu ja turistuja. Porukkaa on tullut muitakin, 4 ihmistä meidän lisäksi. Ei mitään, keli parani. Harmaus hävisi ja aurinko paistaa. Lämmintä on ja mukavan rauhallista. Tässä nyt istutaan varmaan Heikin ja Taon kanssa iltaan. Ei sen kummosempaa. Katsotaanhan huomenna, mihinkä se kulkijan polku tästä vie. Huomenta. Ylös on noustu. Vähän meni pitkäksi eilen. Ilta tossa Heikin kanssa istuttiin, turistiin. Aamulla kun heräsin, maskottini ja vaelluskaverini oli kadonnut tosta. Tulin teltasta ulos, niin tuossahan se makasi hyttysten syömänä tuossa. Ja viskipullo oli tyhjä. Täytyy peitellä kaveri tonne rinkkaan, että jaksaa tän päivän. Mutta katon tässä, piänkö välipäivä tänään vai tästä on luirolle. Olisiko 16, 18, että lähdenkö kävelemään vai piänkö sitten tuolla joen varressa leiriin. Mutta katsotaan, kyllä se tässä selviää. Sinne ne lähti Heikki ja Tao. Taas ollaan iteksi. Tossa kahvit hörppäsi. Puurot söi. Kohta telttaa paketoimaan ja sitten Luirojärveä kohti. Silloin varmaan pojat lähellä. Jatketaan matkaa, niin ei häiritä linnun eloa. Padaa kovalla. Hienon näköinen paikka. Tässä ympärillä mahtavan näköistä mehtää, tekisi melkein mieli jäädä tuohon. Pistää teltta pystyyn. Tossa on joku lampikin vieressä. Mutta jatketaan nyt matkaa siellä luirolla. Sinne nyt on pyrkimässä. Tällä reissulla todennäköisesti se on niinku päätepiste, mistä sitten joku päivä käännyn takaisin. Hammaskuru Anterin mukaan ynnä muut tekis mieli mennä, mutta en uskota lähteä tuon jalan kanssa. Täytyy koittaa se kuntouttaa ensin niin hyväksi, että siinä ei oo minkäännäköisiä tuntemuksia. Keli on hieno, tosi kuuma. Nyt meni onneksi vähän pilveen, niin ei niin kuuma. Mutta pikkuhiljaa kohti luiroa. Noniin, tässä on seuraavalla tulipaikalla. Mikäs tää olikaan? Tuossa lukee, että Paasjoki, mutta tää on tässä Palovanganjoen haarassa täällä loppupäässä. Evästä vähän täytyy tehdä, rupeaa olemaan aika kova nälkä. Oi,
Eväät on syöty. Ei muuta kuin matka kohti Luiroa jatkuu. Kello on 4. Ehkä 8 aikaa on perille, jos sinne asti kuulee. Hyttysiä on, mutta ei haittaa. Mä en täällä retkillä oo käyttänyt myrkkyjä. Viime vuonna oli sitä sellaista, mitä hemmetin pikiöljyä se on. Se on joku Vilmas, joku ruotsalaista tavaraa, mutta ainakin sehän on hyvää hajusta, haisee tervalle, mutta en huomannut siinä niin suurta hyötyä siitä, että nyt en ottanut mitään. Suopursua saatan pyyhkästä välillä vähän käsiin. Käet kyllä on syöty. Mutta mulla kun ei mitään allergiaa ole sille, niin se nyt vähän kutittaa ja siinä kaikki. Hyttysistä huolimatta 5/5 kyllä tästä nauttii. Tämmöstä maastoa. Eihän tuo pahaa oo kulkea. Vähän tiheetä välillä. Ampuojalla. Ei olisi enää pitkä matka tuolta. Vähän tommosia uhkaavia pilviä lähestyy. En tiedä satasko. Voi olla jopa ukkospilviä. Raskas päivä ollut kyllä. 6 tuntia jo käveltiin. Vielä olisi vähän matkaa tuosta ampupäätä alas. Sitten itää kohti, Luiroa kohti. Mutta kyllä tässä perille päästään. Rauhassa vaan. Tervehdys. Luirojärvellä olen. Kyllä oli kova urakka, voi hyvä ihme. En olisi arvannut, että se noin koville ottaa. Siinä Kaavitsa lammin kohdalla mietin, että pitäisiköhän mennä sinne yöksi. Mutta sitten ajattelin, että no mennään nyt sisulla. Kilometreistä en tiedä, kellosta loppu akku tossa ampuojalla. Ja siitä nyt oli vielä matkaa. 8 tuntia taisin kävellä. Kyllä kai se jotain 20 luokkaa on tuo. Mutta mukavaa oli. Polvi on kipeänä, jalkapohja on kipeänä, selkään sattuu, hartioihin sattuu. Mutta ei haittaa. Minä olen nyt tämän yön tässä. Huomenna sitten katon, onko tässä toisen yön. Jos olen, niin pidän lepopäivä. Jos huomenna on kaikki kunnossa, niin mä lähden takaisinpäin. Eli Tuiskukurua kohti. Tästä nyt tulee vähän lyhyempi tästä reissusta, kun oli tarkoitus. Mutta kun en mä ton jalan kanssa uskalla lähteä tonne Hammaskuruun. Karapuljuun en viitti lähteä, kun se on niin tuoreessa muistissa. Viime vuonna oli siellä. Niin ollaan tässä nyt ainakin 1 yö ja jos tuntuu, niin toinen yö. Ja sitten palaan tonne kohti Kiilopäin. Mutta reissu on niin puolessa välissä suunnilleen. Ei siinä mitään. Minä otan, että sauna vapautuu ja käyn löylyttelemään ja sitten lepoa, ruokaa ja lepoa. Ja saunaan. Täällähän on oikein kunnolla lämpöä. Oi.
Oikein hyvät löydyt. Nyt on saunottu. 3 päivän hiet pesty pois. Löydyt oli hyvät. Kelikin on kaunis. Paistaa ulkona. Aurinko kirkkaasti. Joo, ei siinä mitään. Mukava reissu ollut. Tästä nyt tulee paljon lyhyempi kuin oli suunnitelmissa. Mä en sinne hammaskurulle uskalla lähteä kinkkaamaan. Mutta kivut on nyt ihan siedettävät. Ei ole semmoinen tuntemus, vaan ei ole mitään, niin kuin, ei häiritse askelta eikä mitään. Niin parempi varmaan, että pitää sen sellaisena. Ei lähde urheilemaan. Joo, Heikki ja Taho oli kiva nähdä. Vuosi sitten nähtiin viimeksi. Kuvasin niiden lähön videolle ihan sitä varten, kun aina vaimolle tulee kerrottua, että Heikin ja Tahon kanssa nähtiin, että mitään todistusaineistoa, niin se varmaan jo vaimo luulee, että nämä on mun mielikuvituskavereita tällä Kekkospuistossa. Onpahan nyt videolla. Joo, ruoan laittoa. Sitten vois vaikka mennä lepäämään. Tässä on ollut kova päivä, 8 tuntia tosiaan käveli. Hartiat on aivan jumissa, niin toivotaan, että ne lähtee jumiin sieltä. On mulla tossa noita lihasrelaksantteja, jos tarvii, niin saa auki. Ei mitään. Ruoan laitto on seuraavaksi. Luirolla rakennetaan, mikäli olisiko puuliiteri vai mikä. En osaa sanoa. Ilta on saapunut Luirojärvelle. Kello kohta 11:30 repii. Hiljasta on ja rauhallista, kuikka huutaa välillä tuossa järvellä. Ei mitään. Minä siirryn tonne telttaan nyt lueskelemaan. Katsotaan huomenna sitten, että onko toinen yö tässä vai lähdenkö jatkamaan jo Tuiskokurua kohti. En tiedä, katsoo vähän keliä ja jaksamista. Hartiat on tosi jumissa. Sais hyvät unet, niin aukkeis vaikka. Mutta katsotaan huomenna jatkoa. Öitä. Huomenta. Tai ennemminkin päivää. Tuli nukuttua melko pitkään. Syön tuossa aamupalaa ja lähden sitten vähän matkan päähän katsomaan sitä lampea, minkä viime vuonna huomasin. En edes viime vuonna kuvannut sitä, niin ajattelin, että käyn kurkkaamassa siinä joskus. Jos vaimon veisi vaikka yöpymään siihen, se on hienon näköinen paikka. Ja käyn tarkistaa, oliko se niin hienon näköinen. Nyt kuuluu työn ääniä Luirolta. Siihen tuli työukot tekemään liiteriä tai mikä ton onkaan. Mutta työääniähän aina maailmaan mahtuu, ei se mitään haittaa. Keli näyttäisi edelleen hyvältä. Vähän on pilvisempää kuin eilen, mutta mukavan lämmintä kuitenkin. Jes, aamupalaa ja sitten päiväreissulle. Aamutoimet on hoidettu. Nyt minä lähden käymään lammella. Siitähän tulisi oivallinen kuksa. Ei vaan saa kerätä noita mielensä mukaan. Siitä sais hyvin kun löisi tuosta pois, niin sais kahvan siihen kuksaan samalla. Ai että. Mutta annetaan hänen kasvaa, ei nyt ruveta kansallispuistosta repimään pahkoja. Tästä purosta sais juomaveen sitten, jos leiriytys tulee.
Joo, on ainakin omaan silmään tosi nätti paikka. Tässä on tämmösiä ikivanhoja mäntyjä ja maasto on tommoista helposti saa teltan tasaiselle, ei oo kivistä vaan tommoista tasasta. On kaunista. Tämmönen pienlampare, eihän tää nyt kummonen oo, mutta itelle nää on semmosia hienoja just nää. Ei ne mahtavimmat huiput tai mitkään, vaan tämmöset pienet nätit asiat. Joo, täytyy tässä vähän evästää ja kahtella maisemia. Sitten mä katon muutamia vanhoja puita, mitä mä näin tässä matkalla. Jes, mukavaa on. Keli on vähän tommonen, tekeekö lies sadetta. Tuuleksi aika kovaa ja harmaata on joka puolella. Siinä taitaa olla ihan lähde. Tuommoinen hiekkapohjainen ja se puluppuu tuolta tuosta montusta vesi. Kyllä siinä on männyllä jo koko. Lampea kävin tosiaan vilkaisemassa. Tää metsä tässä Luirojärven eteläpuolella. Suosittelen, varsinkin jos tykkäät vanhoista puista ja keloista, niin täällä on valtavasti. Täytyy olla tosi vanhoja noiden kelojenkin. Ne on saanut kasvaa varmaan satoja vuosia ennen kuin noin isoksi kasvanut. Sitten vielä, että se on keloutunut, niin siinä on varmaan mennyt toiset parisataa vuotta. Helppo kulkusta mehtää, hirmu nättiä ja tämmöstä harvaa aika isoa puuta on paljon. Erinomaista. Tosiaan vaimolle, jos satut tän katsomaan, niin sinut tuon tänne sen lammen rantaan joskus. Joskus kunhan jouetaan. Siinä on hienoa maastoa. Tasasta ja nättiä. Tulin takaisin Luirolle. Tuuleksi. Vaimolta tuli viesti, tuossa oli yhteys tässä matkalla, että ukkosia voi olla taas. Saa nähdä, kyllähän tuo harmaata on taivasi. Tommonen painostava ilma. Ei siinä mitään, ruokaa laittamaan ja ottamaan iisisti. No niin, tosta meni ukkonen äsken yli. Olin tuolla Luiro autiotuvassa lukemassa vieraskirjaa, niin mökki tärisi aina kun jyrähteli. Se meni tosta ohi vielä vähän sateelle. Mä tässä vähän arvoin, että josko mä lähden tonne Tuiskukurulle kuitenkin jo tänään. Noista keleistä ei tiedä yhtään. Jos tää sade vaan tässä iltaa myöten helpottaa, niin kävelen yötä myöten sinne. Pistän sinne pesään sitten. Mutta katsotaan, helpottaako tuo sade, jos se loppuu, niin sitten mä lähden talsimaan. Jes. No niin. Nyt minä sanon Luirolle näkemiin ja lähden kulkemaan kohti Tuiskukurua. Kello on jotain 7 pintaa, eli mä varmaan ennen 10 on siinä hyvinkin perillä. Nyt keliikin jo vähän niinku kirkastuu. Ajattelin varmistella, että jos sattuu se ukkonen, huomiselle ei pitäisi olla, mutta ylihuomiselle, niin ei tarvii ainakaan siinä Tuiskukuru Salonlampi väliä kulkea, kun sinne joutuu sille aika ylällä kulkea. Niin lähdetään liikkeelle, jes. Sitten ylitetään Luiro, että heilahtaa. Yes! Luiro on ylitetty. Mä tässä kuvailen tällä GoProlla. Mä pistin ton kameran veen pitävästi tuohon kaulalle. Jos sattuu. Myrää tulee nyt näyttää kyllä kauniilta tuolla eteläsuunnassa. Mutta varmuus on paras. Yes! Pikkuhiljaa
Ampuojalla ehkä taukoa. Katsotaan siinä sitten seuraavalla kerralla. Siinähän se on ampuoja. Ampupää näkyy sieltä. Tämä ampupään sivu on oikein tämmöstä polvivaivaisen unelmamaastoa. On kivistä. Ampupää. Nyt on hieno keli kyllä. Ei ole liian kuumakaan. Kello on jotain varmaan 8:30. Puolessa välissä. Ei muuta kuin tuiskukurua kohti vaan. Tänään on kyllä jännä päivä, kun kävelin sen 7 kilsaa ensin. Kävin kattoo sitä lampea. Kohta on tuiskukurussa, eikä tunnu missään. Saatan jatkaa jopa Salonlammelle. Mä jo rupesin miettimään, että oliko se deksaali vai mitä helvettiä se oli. Suolojuoma, niin jos se onkin pervitiiniä. Kyllä ainakin on niin virkeä. Ehkä tuo ukkonen sitten herätteli minut. Mutta joo, mä tästä tuiskukuru lähenee jo. Mä tästä kävelen siihen ja vähän suodata sitä ihanaa kylmää vettä siitä. Ja saatan jatkaa sinne Salonlammelle. Siitä on sitten mukava, jos sattuu, että huomenna ukostaa, niin pääsee suojassa kulkea sitä Suomenruoktuun asti. Vähän niin kuin metsästä seutua. Jes. Mutta katsotaanhan tossa tuiskukurussa sitten. Tuiskukurun tupa on siinä. Nyt minä teen niin, että suodatan sitä vettä ja juon vähän ja lepää ja sitten mä lähden jatkamaan. Mä en varmaan tossa matkalla kuvaa. Mä huomenna aamulla sitten kerron, miten meni matka. Katsotaanhan huomenna. Huomenta täältä Salonlammelta. Kello on vähän yli 9. Yötä myöten käveli eilen. Tää oli vähän jälkeen puolen yö. 23 kilsaa tuli eilisen päivän kävelyksi. Päiväreissu ja sitten tuolta Luirolta tänne Tuiskuporukaan. Ei mitään, oli ihan poikki kun pääsi. Tähän pystytin äkkiä teiltä. Pisti nukkumavehkeet valmiiksi. Yhden Snickersin söi sinne. Vai Marssiko se oli, mikä patukka. Ja ei sitten vaan nukkumaan. Raskas päivä oli. Nyt on tommonen melko harmaa keli. Saa nähdä sataako ja paita ja housut on aika märkä. En uskaltanut eilen illalla laittaa kuivu pihalle, kun ajattelin, että se yöllä sataa. Ne on vielä märemmät. Mutta tässä pikkuhiljaa ylös ja matka jatkukoon. Pilvistä on ja mahdottoman tuulista. Tuolta. Onko tuo nyt etelän suunnasta, niin semmoista aika tummaa pilveä, mutta katsotaan, tässä täytyy aamupalat tehdä ja lähteä sitten kulkemaan. Sadevaatteet pakata silleen, että ne on heti käsillä, jos rupeat. Vaatteet on ihan märät, se ei eilen satanut, mutta siinä tunturikoivikossa köhelti, kun se oli satanut kuitenkin aikaisemmin. Mitä oli aika märkänä. Eikä ne tuossa yöaikana mä en viittinyt narulle tosiaan laittaa tässä sataa. Mutta tässä ne kuivaa päällä. Joo, siinä meinas tuiskupuruun kun laskeuduin, niin polovi oli niin kipeä, että mä vähän oli huolissani, että no meneekö taas liikutukseksi. Sitten lähdin tuiskupurusta liikkeelle, mä oikein kirosin ääneen, että senkin kuriton ruumis kohta sattui. Painoin sen ylämään siitä niin oikein vauhdilla, niin ei se hävisi sit sekin tullut, se helpotti. Askel ei niinku mennyt vaikeaksi, se kyllä helpotti. Mutta joo, minä teen puurot ja keitän kahvit ja nautin ne ja pakkaan kamat ja sitten vaan mihinkä se tänään sitten vie, Suomenruoktu vai Suomenlappa vai jopa ihan Niilan päälle asti. Katsotaan nyt sitten. Yes.
Noniin, nyt minä sanon Salonlammelle näkemiin. Kohti Suomunruoktua nyt ainakin aluksi. Voi olla, että Niilan päätä. Katsotaan matkan. Tässä vaan edetään. On tässä polulla Salonlampi Aitaoja välillä. Täällä on tämmönen kuoppa. Tämä lienee pyyntikuoppa. Eli ennen poronhoitoa 1500-lukua. Olisiko 1000-luvulta? Ne ajoi niitä poroja tämmöisiin kuoppiin. No. Tästä vaan jatketaan polkua pitkin. Tää on helppo. Ei oo kovaa nousua ja polku on hyvin selkeä. Aitaoja. Juomapaussia. Keli on kyllä jännä. Välillä uhkaa ihan kirkastua ja sitten on tommoista harmaata vähän niin kuin joka puolella. Tuolla vähän sinistä pilkottaa. Täytyy toivoa, että pysyy siedettävänä. Kyllähän sitä sateessakin vaeltaa. Mielemmehän sitä aina kuivassa kelissä vaeltaa. Joo. Katsotaanpas minne asti. Kävi jo mielessä, että pitäisiköhän kiilopäälle asti, mutta ehkä mä en niin hurja rupea. Se on kuitenkin 20 lenkki taas, jos kiilopäälle asti menee. Mutta joo, vähän nestetankkausta ja kohti Suomunruoktua. Suomunruoktu. Evästän tuossa ja sitten tuolta ylityspaikalta yli. No niin, Suomunruoktusta lähdin liikkeelle. Nyt pitäisi katsella, missä tässä on se ylityspaikka. Ei jaksa muistaa. Tässä kai se olisi ylityspaikka. Katsotaan. Täytyy ottaa sauvat toiseen käteen. Vietäis kamera toisessa päässä. Nyt on enemmän vettä kuin viime vuonna. Ainahan menee kengästä vesi sisään. Tässä on kyllä aika hyvä paikka. Ei ainakaan pientyä. Siitähän se meni, että heilahti. Nää on aika helppoja nää ylitykset täällä. Ei oo mitään pahoja. En tiedä siellä, jos sinne Tahvon tuvalle lähtisi, niin siellä on se vongoiva joki, että onko se pahempi. Tämmöstä täällä. Seurataan vähän matkaa joen vartta. Suomunlatvaa kohti. Katon siinä sitten, että onko siinä yötä vai huikasenko siitä vielä yli sinne Niilan päälle. Niin. Suomunruoktulta painoin kertahönkäyksellä. Suomunlatvan laavu on tossa ihan vieressä. Tästä lähtee nyt tää reitti nousemaan tunturin yli Niilan päälle tulla. Mä tossa vielä ylityksen jälkeen katsoin, että mikä se meininki on. Täällä on aika kovaa tuuli ja hyvää keli kävellä, mutta tuolla Niilanpään puolella voi olla melko tuulista, niin katsoo nyt mikä se suunnitelma, että menenkö suoraan kiilopäälle. Joo, tossa tosiaan Suomunruoktulla törmäsi. Oli vielä mehevämpi parta kuin minulla sillä miehellä. Tunnisti, että sun videoitahan on katsellut. Mikäs siinä? Terveisiä vaan sinne. Mukavahan se on törmätä. Ei mitään. Jalka on kantanut tosi hyvin. Tässä nyt on tultu tänään jo jo 9 kilsaa vasta tänään tultu. Jos kiilopäälle asti meinaa, niin tästä on vielä 10 kilsaa suunnilleen siihen. Ei oo vielä urakkaa. Joo, minä pidän juomapaussia. Hetken levää. Sitten lähden könyämään. Mä kuvailen siinä matkalla vielä. Yes.
niin. Siellä näkyy Niilanpää päivätupa. Täällä on avaraton maisemat. Joo, minä tosta soitin tuonne Kiilopäälle ja varasin möki. Niin mä tästä nyt, en mä nyt pikaa marssia, mutta sillä lailla kertaheitolla menisin mennä siihen Kiilopäälle. Niin tämmönen oli tämä reissu. Mä siinä mökillä vielä jutustelen lisää tästä asiasta. Niin jos kiinnostaa kuunnella, niin odota hetki. Jos ei kiinnosta, niin kiitos katsomisesta. Terve! Terveisiä Kiilopäältä. Vuokrasin tästä mökin ja ikkunasta näkyy Kiilopää tunturihuippu just sopivasti tai tuo polku mikä sinne meni. Ei mitään, 5 päivän vaellus. 80 jotain. Laitan tohon sen kilometri. Hieno reissu. Tuttuja maisemia. No Kotaköngäs Luiro väli oli itelle, en ole koskaan kulkenut sitä reittiä. Se oli hieno reitti. Ei vaikea, no oli siinä sitä kivikkoa ja kaikkea. Ja pitkähän se oli kuin mikä. Tuntui jo, että nyt pitäisiköhän välille. Meinasin siihen Diviikönlammet vai mikä siellä oli välillä, niin meinasin siihen jo tehdä leiri, mutta menin sitten Sisulla Luirolla. Ei mitään, hyvää keliä oli. Oli myös huonoa keliä, oli ne ukkoset. Pariinkin otteeseen. Nyt siellä sataa taas, kerkesin just sopivasti. Hieno retki. Alussa sinä uhosi, että ajasta en tingi, mutta näin sen kuitenkin järkeväksi tossa, että auton jäähän munimaan sinne leiripaikoille, niin tulin sitten vauhilla. Ja jalaka kesti hienosti. Eilen sitä tosiaan, tai viime yönä kuriti, kävelin kuin hullu siellä. Niin ehkä se polvi ajatteli, että tuon kanssa en rupea leikkimään. Mukavia ihmisiä. Tänä vuonna oli vähemmän porukkaa kuin viime vuonna. Onko sitten toi pandemia rajoitus, kun ne on purkautunut, pääsee ulkomaille, niin onko sitten osa ihmisistä muissa reissuissa? Varmaan niin. Mutta mukavia ihmisiä. Terveisiä vaan kaikille, joihin törmäsin. Heikille ja Taolle varsinkin, kun siinä yksi iltakretti istui. Ei mitään. Sauna on tosiaan päällä. Minä lähden sinne peseytymään. Katsotaanhan seuraavalla kerralla. Moro!